ottelut. Kauden jännittävin aika, kun 16 tiimiä taistelee finaalipaikoista. NBA Playoffi. Näe ottelut Canal Plus Sportilla. NBA Playoffit suorana ja yksin oikeudella vain Canal Plus Sportilla. Film toukokuussa Seymour Film kanavalla. I therefore proclaim that they are husband and wife. Kun ilmassa. Did you do this? No. On rakkautta voi tapahtua hyvinkin erikoisia asioita. Actually, I'm in love. There's nothing you can do that can't be done. Oh, the best shag you ever had. Britney Spears. Wow. No, I'm only kidding. She was rubbish. No, no, I'm not busy. Easy. Need is love. Näe romanttinen komedia. Rakkautta vai? Right. Perjantaina kello 22 Film Ykkösellä.